minkä päällä lakukastike maistuu parhaalta. Ei voi tietää, ellei kokeile. Kouvolan lakritsi. Wilhelm vie nakkikioskille kotikatsomossa. Thank you.
Wilhelm vie nakkikioskille kotikatsomossa. Minkä päällä lakukastike maistuu parhaalta? Ei voi tietää, ellei kokeile. Kouvolan lakritsi.
minkä päällä lakukastike maistuu parhaalta. Ei voi tietää, ellei kokeile. Kouvolan lakritsi. Wilhelm vie nakkikioskille kotikatsomossa. Wilhelm vie nakkikioskille kotikatsomossa.
Icing and IFK goal, scored by number 96, assisted by number 23, and by number 89. Time of the goal, 2 minutes, 1 second.
1 minute left in the first period.
15 seconds.
Minkä päällä lakukastike maistuu parhaalta? Ei voi tietää, ellei kokeile. Kouvolan lakritsi. Wilhelm vie nakkikioskille kotikatsomossa. Are you gonna cry ice tilt now, bud?
Minkä päällä lakukastike maistuu parhaalta? Ei voi tietää, ellei kokeile. Kouvolan lakritsi. Wilhelm vie nakkikioskille kotikatsomossa.
minkä päällä lakukastike maistuu parhaalta. Ei voi tietää, ellei kokeile. Kouvolan lakritsi. And I obtained penalty to number 27. 2 minutes for tripping. Time of the penalty, 8 minutes, 10 seconds.
Need us to call your parents?
assist penalty to number 27, 2 minutes for booking. Under the penalty, 17 minutes, 1 second.
Wilhelm vie nakkikioskille kotikatsomossa. Minkä päällä lakukastike maistuu parhaalta? Ei voi tietää, ellei kokeile. Kouvolan lakritsi.